Oikein hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa Design Forumin ja Kasvu Openin yhdessä tuottamaan webinaariin. Mun nimi on Päivi Kaira. Mä toimin Design Forumissa brändivastaavana ja kestävän muotoilun projekteissa. Ja meillä on mukana tänään Hanno Nevalinna, meidän päivän puhuja. Tervetuloa Hanno. Hanno on Futurisen perustaja ja kasvuyritysten sparrailija monessakin asiassa. Meitä on täällä aika runsaasti tänään, joten on tehty tämmöinen linjaus, että pidetään kamerat kiinni ja mikrofonit kiinni, mutta toivotan, että olette chatissa aktiivisia. Hannon puheenvuoron jälkeen käydään vähän kysymyksiä läpi ja tiedoksi, että tämä webinaari tallennetaan. Myöskin jos on jotain teknisiä ongelmia, niin meillä on Kasvuoppenista Susanna Riikonen linjoilla. Voitte laittaa chattiin viestiä, niin sitä kautta sitten vastaan. Mä ihan lyhyesti kerron muutaman sanan Design Forumista. Ollaan teille ehkä joillekin tuttu, mutta saattaa olla sellaisia kuuntelijoita, jotka ei meitä niin hyvin tunne, ja myöskin sitten alusta vähän päivän aiheesta. Eli Design Forum Finland me ollaan noin 150 vuotta kohta toimittu pitkän linjan toimia suomalaisen muotoilun edistämiseksi, ja perustehtävä on pysynyt samana oikeastaan kaikki nämä vuodet, eli meidän missiona on tukea suomalaisten yritysten kasvua ja liiketoimintaa, kestävää sellaista, ja myöskin tänä päivänä tukea muotoilun käytöllä niin, että siirrytään kohti kiertotaloutta. Rahoituspohja vähän vaihtelee, mutta tänä vuonna meillä on ollut sellainen iloinen asia, että 3 ministeriötä on tukenut meidän työtä noin 70% vuosibudjetista, ja loppurahoitus on sitten omarahoitusta ja säätiöitä. Ja teemat on vaihdellut vuosien mittaan, mutta nyt seuraavan 3 vuoden ajan meidän pääteema on vihreän siirtymän edistäminen muotoilun avulla, erityisesti siitä näkökulmasta, että miten kiertotalouspohjaista osaamista pyritään lisäämään sekä suunnittelutoimistoissa että yrityksissä, ja mä annan myöhemmin siitä muutaman esimerkin. Vähän taustaa päivän aiheeseen. Vihreästä siirtymästähän on tehty hyvin paljon erilaisia tutkimuksia viime aikoina, ja tässä on muutamia lukuja, mitkä kertoo vähän tilanteesta. Eli jos puhutaan kiertotalouden näkökulmasta, niin Suomen kiertotalousaste on tällä hetkellä noin 5%, yksi EU:n alhaisimmista, ja sitten globaalilla tasolla kiertotalousaste on 8,6, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että noin 90% materiaaleista ei päädy uudelleen käyttöön, eli tekemistä kyllä riittää. Mutta se, missä Suomi on tosi hyvä, on innovaatioissa. Uusissa innovaatioissa liittyy se sitten tuotteiden tai palveluiden tai liiketoimintamallien kehittämiseen. Me ollaan aivan Euroopan huipputasoa siinä, ja tässä puhutaan niin sanotusta ekoinnovaatioista, joka tarkoittaa sitä, että innovaatiot, jotka vähentää luontoon kohdistuvaa painetta tai esimerkiksi pidentää tuotteen elinkaarta. Vihreä siirtymässähän on kysymys systeemitason muutoksesta. Tässä on muutama poiminta Etlan just tulleesta tutkimuksesta siitä, että se tulee vaikuttaa lähes kaikkiin ammatteihin, mutta moniakaan niistä taidoista, mitä sen siirtymän toteuttamiseen vaaditaan, niin ei ole vielä olemassa. Erityisesti se vaatii uudenlaista osaamista TKI-puolella, mutta myöskin kaikissa prosesseissa erilaista yhteistyötä kuin aiemmin. Ja FIPSin tämmöisessä viimeisessä tutkimuksessa 6% haastatelluista totesi, että on se osaaminen, mitä tarvittaisiin liittyen vastuullisuustavoitteisiin, mutta myöskin vihreään siirtymään, että sitä voitaisiin täysmääräisesti toteuttaa. Tässä on muutama nopea esimerkki siitä, mitä Design Forum tekee. Me ollaan viimeisen vuoden tehty ympäristöministeriön alaisuudesta tämmöistä Circular Design, eli kiertotalouspohjaisen suunnittelun valmennusohjelmaa 50 suomalaisille yrityksille. Siellä on ihan pieniä yrityksiä ja suuria yrityksiä. Koko vuosi tehty yhteistyötä eri asiantuntijoiden kanssa, millä tavalla circular designia voidaan toteuttaa siinä omassa
liiketoiminnan kehittämisessä sekä tuotteissa ja palveluissa ja asiakaskokemuksen kehittämisessä. Suosittelen käymään sivulla circulardesignsuomi.fi. Siellä on tosi paljon materiaalia aiheesta ja podcasteja, jos haluatte kuunnella. Toinen lyhyt esimerkki, mitä Design Forum tekee, me ollaan perustamassa avointa oppimisalustaa kiertotalousperusteisen muotoilun edistämiseksi. Ja se avautuu ensi vuonna 2024 loppupuolella. Tässä on yksi nosto siitä, mitä kävi ilmi, eli haastateltiin 200 tuote- ja palveluammattilaista, jotka toimii yrityksissä ja suunnittelutoimistoissa. Kiinnostus on kova, mutta osaamistaso on vielä melko alhainen. Eli tuntuu, että tarvetta on tämän tyyppiselle koulutukselle. Mutta se, että päästään vihreä siirtymä toteuttaa on täysmääräisesti, vaatii organisaatiota paljon ja yrityskulttuurilta, ja siinä muotoilu myöskin on avuksi, ja Hanno on luvannut tänään meille kertoa, että millä tavalla muotoilulla saadaan uutta osaamista kasvun tueksi. Ole hyvä, Hanno. Kiitos ja hyvää huomenta munkin puolesta. Ja tähän heti alkuun, jotta voidaan monologia välttää, niin saa vapaasti laittaa tuonne chattiin kommentteja tai kysymyksiä, niin mä voin yrittää niihin tässä matkan varrella mennä. Eli mun nimi on Hannu Nevalinna, niin kuin Päivi tuossa totesi, niin yksi Futurisen perustajia, joka tarkoittaa sitä, että päässyt nyt viimeisen 23 vuoden aikana näkemään aika lailla hyvin kaikenlaisista rooleista, että miten neljän kaverin firma kasvatetaan, niin 850 hengen ryppääksi firmoja ja tekemistä. Ja mä oon koko tämän ajan niin käyttänyt muotoilu, mä sitä termiä muotoilu aina olen itse käyttänyt, mutta viime kädessä muotoilua niin siinä pohjalla ja päässyt tekemään sitä tosi monennäköisissä rooleissa. Ja siksi on mun mielestä niin mielenkiintoinen taitosetti, että sillä voi tehdä paljon hyvin erilaisia asioita, ja sillä oikeastaan ei ole väliä, mitä tekee. Et päässyt tekemään sitä ihan niin kuin se niin kuin niin tehtiin aluksi ihan internet-palveluita, että miten niitä synnytetään, miten synnytetään ylipäätänsä uutta firmaa, miten sinne firmaan rakennetaan uutta kulttuuria, miten tehdään uutta liiketoimintaa, miten HR:n suunnasta niin rakennetaan niin kuin menestyvää ja palkittua yrityskulttuuria, miten asiakkaiden yrityskulttuureja ja johtamista mennään muovaamaan, jota me ollaan tehty paljon opettamalla muun muassa näitä muotoilun menetelmiä ja muotoilun taitoja ja miten sieltä aina viime kädessä niin nousee esille se, että kaikki maailman haasteet niin toisaalta liittyy johtamiseen ja toisaalta liittyy viestintään. Ja jos lähdetään itse aiheeseen, mä vuosia käytin tämmöistä slaidia, jonka käyttäminen tuntuu tänä päivänä tosi vaikealle. Viime vuosikymmenet, niin se maailman muutoksen tahtihan on koko ajan niin kuin kiihtynyt. Ja mä huomaan, että nyt viimeisen parin vuoden aikana, kun on tullut, kaikki mikä on tullut, niin jotenkin toivoisin, että tulevat vuodet olisi vähän rauhallisempia. Mut niin tuskin käy. Ja se muutos nyt niin kuin sitä tulee niin kuin tosi monelta suunnalta, joka tarkoittaa sitä, että organisaatioiden täytyy muuttua myös. Jos katsoo maailmalle, niin meillä on esimerkiksi Amerikassa niin
niin tämä hoidetaan sitä kautta, että firmat niin kuin elää ja kuolee nopeasti, ja se niin kuin evoluutio, lait hoitaa sen muutoksen. Meillä Suomessa, Pohjoismaissa, niin yritykset elää paljon kauemmin, joten meidän täytyy saada huolehdittua, että me jatkuvasti mukaudutaan siihen muuttuvaan maailmaan. Nyt sit vihreä siirtymä niin yhtenä selkeänä driverina. Ja tosi usein sitä muutosta lähdetään tekemään niin, että nimetään niin kuin joku tai muutama ihminen niin draivaamaan sitä uutta. Me halutaan vaikka muotoilua tuoda firmaan, niin me tuodaan niin kuin yksi ihminen tekemään sitä, tai me luodaan joku vähän isommassa organisaatiossa, luodaan joku kiihdyttämö, joka tekee. Ja tämä on ihan hyvä, tämäkin tarvitaan, mutta yhtä aikaa niin me tarvitaan se koko organisaatio suuntaamaan kohti uutta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä täytyy olla niitä jaettuja taitoja, meillä täytyy olla niitä jaettuja päämääriä, meillä täytyy olla niin kuin halu kehittää. Ja sillä tavalla, kun yhdessä sitä tehdään, niin me saadaan niin kuin kaikkien ihmisten osaaminen mukaan. Ja nyt se primäärihaaste, mihin kaikki organisaatiot aina törmää, on se, että me käperrytään sisäänpäin. Meidän toiminta rupeaa keskittymään niin kuin meihin itseemme, eikä enää niihin meidän asiakkaisiin. Ja nyt tätä sisäänpäin käpertymistä, että tähän tarvitaan niin kuin myöskin. Se on tärkeää, että me hoidetaan meidän niin kuin prosesseja kuntoon, me viilataan niitä, me tehdään niin kuin sitäkin, mutta yhtä aikaa meidän pitäisi pitää meidän fokus kaikissa niissä ihmisissä ja asiakkaissa, joita meillä on. Ja tähän tuo lisähaastetta se, että kun sitä organisaatiota katsoo, niin aina kun meillä on yli 3 henkeä koottuna jonnekin, niin se organisaatio rupeaa siiloutumaan. Ja sitten me usein annetaan sen siiloutua, koska niillä siiloilla pystytään ratkomaan monia ongelmia, mutta yhtä aikaa kun me tehdään niin vaikka uuden tekeminen tarkoittaa niin liian siiloutuneessa mallissa sitä, että me tuodaan vaikka sitä muotoilua, niin sitä tuodaan niin kuin johonkin kohtaan, usein liian niin kuin loppupäähän sitä asiakaskokemuksen niin kuin synnytystä. Ja tätä varten niin meidän pitäisi pitää huoli siitä, että me saadaan, että me hyväksytään se, että me siiloudutaan, mutta että me saadaan sen niin kuin organisaation läpi kulkemaan se niin kuin yhtenäinen viesti niin, että se näkyy niin kuin yhtenäisenä tuotteina ja palveluina niin meidän asiakkaille, niin että se asiakaskokemus ei törmää niihin siilon rajoihin. Ja tämä on jotain, joka on ihan hirveän helppo sanoa. Tämä on yllättävän vaikea toteuttaa. Tämä oli yllättävän vaikea, kun mä tekoälyltä yritin pyytää, en mä tiedä, 10 kertaa, niin kuvaa, jossa piirrettäisiin yksi kuva siilojen yli, niin se ei vaan niin kuin ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Joka kerta tuli vähän sinne päin, mutta oikeasti niin, että joka siilossa on sitten kumminkin oma kuvansa. Ja tämä on niin kuin hirveän niin kuin tyypillinen tilanne. Ja tätä ratkomaan, niin meidän täytyy saada organisaation niin yhteinen kieli niin, että se on yhteinen kieli johdon, myynnin, niin kuin rahaan liittyvien asioiden, sen meidän niin kuin käytetyn teknologian,
tuotannon, rakentamisen ja sitten sen niin kuin asian muotoilun suhteen, käyttäjien ymmärtämisen ja niin poispäin. Ja näille tarvitaan yhteinen kieli, jotta ne voi toimia yhdessä. Ja tästä johto ei voi olla eriytetty. Tässä lyhyesti mainittuna, mulla on tässä esimerkkinä, näkyy muutamalla slaidilla tämmöinen Lean Service Creation, joka on meidän 10 vuotta sitten avoimeksi julkaisema malli, millä me ollaan näitä tehty ja millä me ollaan meidän asiakkaita autettu, mutta se yhteinen kieli voi viime kädessä olla ihan mitä tahansa, kunhan me ollaan niin selkeästi valittu, että näin me pyritään toimimaan. Mä itse uskon siihen, että se ei ole vaan se niin kuin muotoiluajattelu, joka voi siellä pohjalla olla, vaan sen lisäksi täytyy olla niin kuin lean startup, henkinen uuden liiketoiminnan rakentamisen niin kuin, ajattelu yhdistettynä siihen, että ne meidän tavat, joilla me rakennetaan, niin siinä mielessä niin ketterästä maailmasta on niin tosi paljon poimittavaa. Nämä 3 asiaa, nämä menee osittain niin kuin lomittain, ja ne on ehkä kehittynyt viime vuosina enemmän siihen suuntaan, että niissä on niin kuin enemmän yhteisiä piirteitä, mutta niissä on silti selkeästi niin kuin eri näkökulmat, ja mun mielestä paras löytyy silloin, kun nämä 3 on tuotu yhteen. Ja nythän se perusidea kaikessa lyhykäisyydessään on se, että me pyritään niin kuin aina jatkuvasti, kun me tuotetaan jotain uutta, niin ymmärtämään, mitä ongelmaa me ollaan niin kuin itsemme kannalta lähdössä ratkaisemaan, mitä se tarkoittaa meidän niin kuin asiakkaille, mitä haasteita heillä on, mitä haasteita maailmalla on siihen asiaan, mitä haasteita tuotannolla, teknologialla on siihen asiaan, ymmärtämään näitä mahdollisimman hyvin, löytämään niitä leikkauskohtia, että mistä löytyy niitä ratkaisemisen arvoisia ongelmia, ja sen jälkeen hakemaan laajalti niitä ratkaisuja, joita sitten lähdetään testaamaan ja sitten supetaan. Ja tämä olisi hauskaa, että tämä tämmöinen double diamond, mistä paljon puhutaan, niin olisi näin yksinkertainen, mutta oikeasti tämä on tosi iteratiivinen prosessi, joka jatkuvasti niin kiertää tavallaan niin kuin aina takaisin alkuun, ja oikeasti tässä on niin kuin monta tämmöistä silmukkaa yhtä aikaa käynnissä. Mutta kun meillä on se yhteinen kieli, kun me ymmärretään, mihin suuntaan me ollaan menossa, niin tämän toteuttaminen on viime kädessä yllättävän suoraviivasta. Ja siellä pohjalla on se, että me keskitytään niihin ratkaisemisen arvoisiin haasteisiin, ei niihin itse ratkaisuihin, ei rakastuta niihin ideoihin, vaan siellä takana oleviin asioihin, ja pyritään niin kuin näkemään ne niin kuin riittävän niin kuin moniulotteisesti, ja riittävän moniulotteisesti yhtä aikaa. Ja silloin me päästään siihen, että me ei olla vaan tuomassa niin kuin yhdeltä kulmalta niitä ratkaisuja. Me ei olla vaan keskittymässä käyttäjiin, me ei olla vaan keskittynä muotokieleen, me ei olla vaan keskittymässä siihen, että onko tämä materiaali nyt kierrätetty vai ei, vaan me pyritään rakentamaan ratkaisuja, jotka katsoo niin kuin moneen suuntaan yhtä aikaa. Ja sitten se toimintatapa, kun on sellainen, että me rakennetaan, mitataan, miten se toimii, ja opitaan sen perusteella, niin me päädytään asenteella, jossa me jatkuvasti haetaan mahdollisimman pieniä askeleita, joilla me pyritään niin kuin oppimaan mahdollisimman paljon. Me saadaan paljon palautetta siitä, että miten se asia toimii, jolloin me itse asiassa yhtä aikaa päädytään tekemään siellä organisaation sisällä sitä työtä näkyväksi, mitä me ollaan tehty, jolla me saadaan arvostusta meidän niin kuin
kollegoilta, joka on viime kädessä se, mitä me länsimaiset ihmiset niin töistä aika paljon tarvitaan. Ja sitten kun me pyritään oppimaan siitä, että miten me ollaan tehty, niin sitten seuraa se, että ihmiset päätyy oppimaan, niin kun ne saa kiinni siitä päämäärästä, joka meillä on, niin se muuttuu ihan eri tavalla käsin kosketeltavaksi. Ja kun ihmiset ymmärtää sen päämäärän, mitä kohti he menee, ja he saa palautetta siitä, he kokee, että asiat menee eteenpäin, niin sieltä me saadaan niin kuin merkityksellistä, motivoivaa työelämää irti ja hirveän paljon parempia palveluita ja tuotteita. Kun me ollaan tätä opetettu meidän asiakkaille, ja varsinkin silloin, kun me aloitettiin sen tyyppisten hankkeiden tekeminen, niin kerta toisensa jälkeen me päädyttiin tilanteeseen, jossa se tiimi oli ihan fiilareissa, että tämmöistä tämän tekemisen kuuluu olla, että heillä on tässä niin kuin kollegoja eri puolilla organisaatio, eri rooleista, ihmisiä, jotka yleensä otettu vasta ihan loppuvaiheessa mukaan, otettukin heti alkuvaiheesta mukaan. Niin ihmiset koki, että he sai tosi paljon aikaiseksi, oli tosi merkityksellistä, ihan niin kuin ihmisten, kun ne hiffasi nämä asiat, niin oli ihana seurata, miten ihmisten silmät aina syttyi palamaan, että niin tosissaan ymmärsi sen niin oman työnsä merkityksen niin ihan uudella tavalla ja sai siitä energiaa. Ja hyvin tyypillisesti niin sitten se koko tuotekehitys meni, niin kuin, meillä on paljon esimerkkejä, joissa se päätyi tapahtumaan niin kuin vaikka 4 viikossa, missä asiakas arvioi, että heillä olisi yleensä mennyt niin kuin 18 kuukautta. Ja tätä Hannelle mainio kysymys, kiitos siitä, niin mun mielestä tämä on sellainen maailma, missä niin kuin kokemuksellinen oppiminen toimii niin kuin parhaiten, ja se toimii parhaiten silloin, kun se yhdistetään, että me tehdään jotain uutta niin, että meillä on tyypillisesti tarvitaan apua, mutta ei mitenkään niin kuin pakosti, niin yhdistettynä siihen, että me tehdään jotain niin kuin oikeasti konkreettista. Että me ei niin kuin leikitä, me ei vaan harjoitella, me ei vaan opetella, me ei vaan opiskella, vaan me tehdään niin kuin yhtä aikaa jotain. Näin me ollaan vedetty näitä ohjelmia niin kuin satoja, tällä tavalla yliopistot opettaa sitä nuorille. Eli että tehdään sitä uutta niillä uusilla tavoilla, joilla me itse asiassa yhtä aikaa niin opitaan ja sitten yhtä aikaa kiihdytetään sitä tekemistä. Ja hauskaa on se, että ne organisaatiot, missä näitä tehdään sitten niin kuin monta kertaa, niin usein päätyy olemaan niin, että se eka kerta on niin kuin, se on niin kuin, se brändäytyy siellä firman sisällä koulutuksena, ja sinne voi olla niin kuin isommissa organisaatioissa niin liiketoimintajohtajilta vähän vaikea saada ihmisiä paikalle, koska he kokee, että nyt ne ihmiset menee tekemään jotain niin kuin turhaa, ja se on veke tavallaan niin kuin arvontuotosta. Mutta sitten kun se eka veto on vedetty, ja kävikin ilmi, että ne saikin aikaiseksi paljon enemmän kuin ne olisi saanut siinä niin kuin muutoin siinä aikana, niin sitten ne seuraavat onkin niin, että liiketoimintajohtajat kilpailee siitä, että kuka saa oman tiiminsä sinne niin sparrattavaksi, kiihdytettäväksi, opetettavaksi niitä taitoja. Mutta nyt se haaste on se, että sitten kun ne ohjelmat loppuu, ne kertoo toisensa jälkeen, niin ihmiset kokee, että ne päätyy törmäämään niin tiiliseinään, hakkaa päätään seinään. Ja sitten ne kuvaa sitä seinää sanoilla johto. Ja ongelmana on se, että se tiimi näki sen valon, ne ymmärsi, miten tehdä eri tavalla. Ja vaikka se johto oli ostanut sen muutoksen heille, niin johto ei ollut ymmärtänyt, että tämä vaatii, että heidänkin täytyy muuttaa tekemistään. Ja tätä varten niin tänä päivänä niin kaikki tämmöiset ohjelmat, mitä me tehdään, niin pyritään niin kuin myymään niin, että siinä ohjataan johtoa niin uuden äärelle niin kuin yhtä aikaa. Ja mieluiten toki niin, että johto on niin kuin myös itse harjoittelemassa niitä taitoja, mutta sen lisäksi niin meidän täytyy ruveta johtaa uudella tavalla.
ja ne muutamat haasteet, mitä siihen liittyy, niin liittyy siihen, että uusi versus vanha, niin vanhahan on aina se on niin jotain konkreettista, se on jotain niin kuin käsin kosketeltavaa, se tuo selkeitä euroja, se uusi on aina alkuun jotain epämääräistä, johon ei liity vielä mitään niin kuin oikeaa liiketoimintaa, se on aluksi pelkkää puhetta, ja sitten jossain kohtaa se rupeaa niin kuin fyysistymään, mutta se tekee sitä hitaasti, jos seuraa se, että meidän mittarit usein on ihan vääriä, mitä me käytetään, me verrataan niin kuin omenia banaaneihin ja ihmetellään, että minkä takia me ei saada motivoitua sitä tiimiä saamaan niitä asioita aikaiseksi yhtä aikaa, kun me onnistutaan niin tavallaan jatkuvasti jossain määrin dissaamaan sitä etenemistä, jonka se tiimi on saanut aikaiseksi. Ja sitten me kysytään vääriä kysymyksiä heiltä niin kuin uudelleen, ja uudelleen. Kun me ei ymmärretä sitä muutosta, mikä siellä niin kuin tapahtuu, me ei olla niitä mittareita säädetty kohdalle, niin me käydään väärän näköistä dialogia ja sitten sieltä seuraa haasteita. Joten niin tässä ihan lyhyt oppimäärä siitä, että mitä ainakin kannattaa tietää. Ja se perusasiahan on se, että tämä koko niin kuin muotoiluun ja muotoiluajatteluun niin kuin mukana pitäminen ja sen tekeminen, niin tämä on ihan helppoa. Tässä ei ole mitään niin kuin ihmettä. Ja nämä menetelmät tavallaan niin kuin sopii, oli se nyt sitten niin kuin, täsmälleen samoilla menetelmillä niin muokannut niitä yrityskulttuureja, tehnyt huonekaluja, tehnyt digipalveluita, muokannut prosesseja, luonut makeisia, paperikoneen osien kaupallistamisia, niin poispäin. Ja sillä, että mitä me muotoillaan, niin ei ole niin kuin väliä, mutta se haaste on, että me ihmiset, me tavataan niin kuin ajatella, että me tiedetään, jonka takia me jätetään tekemättä joukkovaiheita, ja sitten se vaiheiden puuttumisesta seuraa sitten se, että se tekeminen muuttui yksulotteiseksi ja siiloutuneeksi, ja sitten se meni pieleen. Mun ihan lempilauseita, yksi niitä asioita, jos haluatte jotain tänään jättää päähän, niin on tämmöinen problem worth solving, ja jota minusta kannattaa käyttää, mitä mä käytän niin kuin aina kun joku tulee esittää mulle jonkun idean, niin mä oon aina kääntämässä sen ympäri siihen, että hei, hyvä, kiva, mikä on se ratkaisemisen arvoinen ongelma, jota me ollaan tässä ratkomassa, miten me ollaan validoitu, että se on niin kuin validi ongelma, miten me tiedetään, että tämä koskee niin kuin riittävän montaa ihmistä ja niin poispäin. Ja tätä kautta sitten mennään siihen, että me keskitytään niin kuin tykkäämään siitä ongelmasta eikä siitä niin kuin kivasta ideasta, joka me ollaan keksitty. Ja sitten me päästään siihen, että kun me ihmiset ajatellaan, että me ollaan ihan julmetun niin kuin laajakatseisia ihmisiä, mutta oikeasti me katsotaan asioita niin kuin aina, se viittaa nyt ihan yhtä lailla itseeni, niin häkellyttävän niin kuin kapeasti. Me jymähdetään niihin meidän ajatuksiin, niihin meidän hiekkalaatikoihin niin kuin eri tavoin kiinni ja nähdään se kokonaisuus vaan niin kuin yhdestä kulmasta. Ja sitä varten on hyvä olla ne työkalut käsillä ja ne työtavat ja prosessit, miksi niitä ikinä haluaa kutsukaan, jotka pakottaa meidät katsomaan
niin kuin monelta eri näkökulmalta, koska se on niin kuin ainoa tapa, jolla se saadaan tehtyä. Ja sitten yhtä aikaa se on se tapa, jolla me pystytään pitämään huoli, että kun meillä on koottuna niin moniosaaja-tiimi, jossa on niin kuin ihmisiä eri lähtökohdista, organisaatiosta, niin me saadaan niin kuin kaikki puhumaan samaa kieltä ja me saadaan kaikkien niin kuin asiantuntemus pöydälle. Ja siksi on niin tavallaan vahva suositus, että varsinkin niin kauan kuin vasta harjoitellaan, niin noudatetaan niin kuin tosi tarkkaan niitä työkaluja, mitä maailmalta ilmaiseksi löytyy. Kaikkia lähtee siitä, että me ymmärretään toisaalta meidän liiketoiminnan tarpeet ja sitten toisaalta niin kuin meidän käyttäjien tarpeet. Ja tämä on minusta ihana, tämä Henry Fordin suuhun laitettu quote, tämä on minusta ihana esimerkki niin kuin monesta asiasta. Ja se niin kuin hauska kulma on se, että tässä on niin kuin monta asiaa pielessä. Ja yksi on se, että me ei ole ikinä kysymässä asiakkailta, että mitä he haluaa, vaan me ollaan selvittämässä, mitä he tarvitsee. Ja nyt esimerkiksi niin kuin Fordi aikoinaan, niin he tulkitsi, että ihmiset tarvitsee mahdollisimman edullisen tavan päästä paikasta A paikkaan B moottorikulkuneuvolla. Ja sitten muutti tietenkin koko maailman ja sen, että miten asioita tuotetaan ja niin poispäin. Ihan monta todella aivan käsittämättömän kokoista niin transformaatiota sai aikaiseksi. Mutta he ajattelivat, että ihmiset ostaa autoja päästäkseen paikasta A paikkaan B. Ja sitten he piti tästä kiinni. He teki autoja, että ei värillä väliä, kunhan se on musta, koska musta on kaikkein käytännöllisin väri, joten ne teki mustia autoja ja niin poispäin, vähän yksinkertaistettuna. Ja lopulta päätyivät melkein menemään konkurssiin, kun rupesi tulemaan kilpailijoita, jotka oli ymmärtänyt, että no ei ikinä itse asiassa ihmiset ollut ostanut niitä autoja helposti päästäkseen paikasta A paikkaan B, vaan siinä oli aina ollut ne erinäköiset identiteettiin liittyvät tarpeet. Mä oon vähän parempi kuin naapurini, koska mulla on vähän hienompi auto kuin silloin vielä hevonen. Mä erotun maalaisista sillä, että meillä on auto. Mun auto on tämän näköinen ja niin poispäin. Kaikki samat syyt, minkä takia edelleenkin ostetaan autoja, niin päti jo silloin aikoinaan. Ja sitten tätä asiaa moni kilpailija ymmärsi, että minkä takia niitä oikeasti ostetaan, joka ei selviä sillä, että kysyy, että mitä ihmiset haluaa, vaan ymmärtämällä, että miten ne syvällä olevat tarpeet on. Chattiaktivointi. Mitä tämä tyttö tarvitsee? Tähän oikeat vastauksia on monta. Koteella onko siellä linjoilla joku? Saa kirjoittaa. Mitä tämä tyttö tarvitsee? No niin, kiitos. Ihania esimerkkejä, joissa oli jo niitä sinne syvemmille tarpeisiin meneviä asioita. Faktahan on se, että me ei tiedetä. Tätä katsomalla niin me ei tiedetä. Meillä itse asiassa ei ole mitään hajukaan. Me ei edes tiedetä, että onko se ottamassa kirjaa vai laittamassa sitä vekeä. Onko se tullut kirjastoon leikkimään vai onko se isoäiti tulossa kylään ja se on hakemassa jotain kirjaa, jonka avulla se saa sen isoäidin niin viettämään hänen kanssaan paljon aikaa. Me ei tiedetä. Ja kun me ei tiedetä, niin me ei pidä mennä niin kuin arvaamaan, vaan meidän täytyy mennä selvittämään. Ja sitä varten niin se niin kuin ihan perussääntö nyt niin kuin kaikkeen on se, että veke sieltä niin kuin omasta huoneesta, mennään selvittämään, mitä meidän asiakkaat tarvitsee.
ja miksi. Ja se miksi-kysymyksen kysyminen niin on niin kuin ihan älyttömän hyvä, tehokas keino niin oppia paljon. Ja sen niin kuin, niin kuin toistaminen eri tavoin niin kuin uudelleen ja uudelleen. Ja sama niin kuin ymmärtäminen niin täytyy tapahtua niissä niin kuin tavallaan niin kuin 4 eri ulottuvuudessa. Ei vaan siellä niin kuin käyttäjän ymmärtämisessä, vaan niin kuin oikeasti ymmärtää, että mitkä ne meidän niin kuin oikeat syvälliset liiketoimintatarpeet on, mitkä ne meidän oikeat tarpeet siellä niin kuin teknisellä ja tuotannon puolella on, mitä maailma oikeasti tarvitsee, miten me hahmotetaan eri tavalla niin kuin meidän kädenjälkeä ja jalanjälkeä siinä niin kuin yhteiskunnalliseen niin kuin impaktiin niin kuin liittyen. Mitä yhteiskunta tarvitsee, mitä maapallo tarvitsee. Ja sinne se, että me oikeasti pureudutaan, me kysytään se 5 kertaa se miksi, ja sitten päädytään niin kuin riittävän juurisyihin niin ymmärtämään. Ja se, että et lähtee tätä harjoittelemaan, oli se oma rooli niin kuin mikä tahansa, niin on se perusasia. Ja sitten semmoinen niin kuin hyvä, niin kuin yksinkertainen nyrkkisääntö, mitä me aina opiskelijoille opetetaan, on se, että se meidän idea ja tuote, joka meillä on, kun mennään kuluttajia ja asiakkaita haastattelemaan, niin siitä ei saa niin kuin siellä alussa puhua mitään. Et me ei mennä myymään sitä, mikä meillä on niin kuin ideana, vaan me mennään selvittämään sen niin kuin ihmisen tarpeita. Ja sitten kaikki ne, jotka tässä kohtaa miettii, että no joo, mutta meidän business on niin kuin B2B-bisnestä, että tämä kuulostaa enemmän tämmöiselle kuluttajaliiketoiminnalle, niin aina hyvä muistaa, että ne lasitalot ei tee ostopäätöksiä, vaan ostopäätöksiä se organisaatiossa tekee aina ihmiset, ja niillä on ihan yhtä lailla ne omat tarpeet, jotka meidän täytyy ymmärtää. Se on totta kai niin kuin kompleksimpi, ja sitten niin kuin, se niin kuin stakeholder map, mikä se nyt suomeksi ikinä onkaan, relevanttien tahojen kartta, niin se on sitten moniulotteisempi, mutta se täytyy niin kuin ymmärtää, että siellä on ihan yhtä lailla ne ihmiset, jotka viime kädessä tekee päätöksiä. Ja sitten meidän pitäisi päästä siihen, että varsinkin nyt, kun puhutaan sitten vihreästä siirtymästä, niin me päästään että niin kuin löytää niitä tapoja, jolla me päästään sen meidän niin kuin nykyisen rajatun ratkaisuavaruuden niin kuin ulkopuolelle. Koska sitten jos me pitäydytään siinä, mitä me ollaan niin kuin aina tehty, niin kuin me ollaan aina tehty, niin sitten se vihreä siirtymä tulee tarkoittaa niin kuin vain ja ainoastaan sitä, että me toteutetaan se tuote niin kuin vähän vihertävämmästä materiaalista, pahimmillaan niin kuin vihreästä materiaalista, jotta se näyttää niin kuin vihertävälle, ei edes oikeasti ole kierrätettyä. Mutta että miten me päästään siihen, että me voidaan katsoa sitä asiaa niin kuin laajemmin niin ulkopuolelta uusin silmin. Ja tähän toinen lempilause sellaiselta IDEO-nimiseltä firmalta, niin tuolta kaukaa menneisyydestä jo, niin on tämmöinen how might we, miten me voisimme. Ja sitten tuohon perään kirjoitetaan se ongelma, joka halutaan ratkoa. Ja tämä on semmoinen niin kuin hauska ajatteluleikki, jolla voi niin kuin auttaa löytämään niin uusia mahdollisuuksia. Ja tätä, jos mä katson niin kuin tyypillisesti johtoa, niin johto esimerkiksi niin kuin usein on tekemässä niin kuin enemmän semmoisia säilyttäviä valintoja ja usein rakastaa omia ideoitaan ja lisäksi on niin kuin, no ehkä vielä vähän enemmän niin kuin
sitten kun se, niin kun ne omat johdolle kohdistuneet mittarit ja tavoitteet ja odotukset, niin usein niin kuin ohjaa siihen, että me päädytään vielä vähän tiukemmin pysymään siellä niin kuin vanhan laatikon sisällä. Hannelelta kysymys. Joo, on. Tehdään paljonkin näitä niin kuin, tulevaisuuteen niin kuin, sieltä tähän päivään peilaavia harjoitteita. Meillä on paljon työkalujakin sitä, meilläkin on paljon työkaluja niitä varten. Ja ne on, niin kuin, hyviä tapoja niin ravistella sitä niin kuin nykytilaa. Että just nyt, niin kuin, viimeisten niin kuin viikkojen aikana tehty ihan hirveä määrä nyt vaikka AI:n ympärillä olevia tämmöisiä harjoitteita, joissa asiakkaiden kanssa niin mennään katsomaan, että miten tämä nyt oikeasti voisi niin kuin muokata tulevaisuutta ja sitten meidän omaa tekemistä ja mitkä se vaikutukset niin tähän päivään on ja miten siihen pitäisi lähteä varautumaan. Nämä on kaikki niin kuin, siis, ehdottoman niin kuin hyviä menetelmiä. Mä muutama vuosi sitten tein tämmöisen fyysisen projektiin tähän niin kuin ratkaisuavaruuksien niin kuin avaamista kuvaamaan ja lähdin tekemään meidän talon pihalle pihatuoleja. Ja ajatuksena, että miten tehdä sellainen tuoli, jota ei tarvitsisi. Mä olen ottaa päähän se, että minkä takia pihatuolien niin patjat täytyy aina viedä varastoon. Miksi ne kastuu, miksi ne menee likasiksi, miksi ne tulee niin kuin täyteen siitepölyä, miksi vaimo päätyy sitten muistuttelemaan, että Hanna tuolla on niin kuin, patjat pihalla ja yöllä tulee vettä ja istui tuoliin pyyhkimättä sitä ja nyt on siitepölyä paikat täynnä. Ja sitten mä jäin pohtimaan, että no minkä takia. Ja sitten ainoa selitys oli se, että no niin on aina tehty. Suunnittelijat on keskittynyt niin kuin satoja vuosia vaan niin kuin viilaamaan materiaaleja ja pyöristyksen kulmia ja ehkä vähän ergonomiaa, ja ennen kaikkea vaan niin kuin ulkonäköä ja ehkä rakentamisen niin kuin kustannuksia, vähän riippuen, että missä markkinasegmentissä on. Ja kukaan ei ollut vaan miettinyt sitä, että no minkä takia pihatuolit on sellaisia kuin on. Ja sitten mä rakensin tämmöisen pihatuolin, jonka perusidea on se, että no, ne selkänoja kääntyy ja tekee täydellisen suojan, jossa patjat hengittää hyvin, mutta on niin kuin kaikilta sääilmiöiltä suojassa. Ja sitten mä harjoittelin sen kanssa niin yksityiskohtien tekemistä ja viilaamista, koska ne on tavallaan niin kuin muotoilussa niin kuin ihan hirveän niin kuin tärkeä asia, ja vein sitä pidemmälle. Ja sitten tämmöisenä laivanrakennusinsinöörinä niin tietenkin vielä heitin sen pariin ensimmäiseen internetistä löytyneeseen kansainväliseen muotoilukilpailuun, ja se pärjäsi niissä molemmissa palkittiin. Ja tämä sitä kautta, että haastetaan sitä, että miksi näin on aina ollut. Mennään ja muokataan sitä ratkaisuavaruutta. Mutta sitten yhtä aikaa, kun sitä lähtee tekemään, kun lähtee tekemään jotain niin kuin uudella tavalla, joka on aina se meidän tilanne silloin, kun me ei vaan niin kuin seurata kilpailijoita, tarkoittaa sitä, että se niin kuin jätteen määrä, se määrä, mitä niitä oppimissteppejä piti kulkea matkalla, että päädyttiin jonnekin, ja toisin sanoen niin kuin ihan niin kuin ajallista ja rahallista kustannusta, niin se on niin kuin tosi iso. Ja sitten meidän täytyy ymmärtää, että jos me lähdetään tekemään jotain uutta, niin kuin oikeasti uutta, johon just nyt on tosi isot mahdollisuudet, koska markkina muuttuu niin rajusti, niin nyt voi tehdä tavallaan niin kuin investoimalla uuteen, niin nyt voi tehdä niin kuin tosi isoja irtiottoja. Niin täytyy hyväksyä, että sitä oikeat vastausta ei voi löytää niin kuin kerralla.
Jos me tehdään vaan niin kuin pieniä iteratiivisia muutoksia, niin sittenhän niin kuin yksittäinen pieni askel niin vie niin kuin eteenpäin ja on niin kuin suunnilleen ennustettavissa, että mitä se maksaa. Mutta jos me tehdään jotain ihan uutta, niin meille tulee, niin kuin, ei nyt lukematon määrä, mutta hyvin lähelle sitä, niin yksityiskohtia, jotka meidän täytyy ratkoa, jota varten johdon täytyy ymmärtää, että mitä se prosessi kokonaisuudessaan tarkoittaa, ymmärtää, että se on pitkä matka, ymmärtää, että se ensimmäinen niin kuin proof of concepti, prototyyppi, niin on kaikkea muuta kuin, niin kuin tuotantovalmis tuote, ja sitten mitata niin kuin oikeilla mittareilla, että miten se edistyy. Yhtä aikaa, kun me pyöritetään sitten tätä niin kuin ketjua, ja me aina pyritään rakentamaan jotain, mittaamaan ja oppimaan sen pohjalta. Ja sitten se niin kuin varsinainen niin kuin haastehan on se, että täytyy oppia hakemaan niitä kohtia, joissa me todetaan, että nyt niin kuin semmoinen niin kuin tavallinen ei riitä, vaan että nyt meidän täytyy saada tästä niin kuin vielä vähän niin kuin parempi. Se on niin kuin yksi kohta, missä sitä niin kuin muotoillaan, että me voidaan, niin kuin, että otetaan, niin kuin, että vaikka nyt se tuoli-esimerkki, me voidaan ottaa niin kuin tavallinen tuoli, ja me saadaan niin kuin härveli, joka kestää istumisen ja täyttää sen tarpeen, niin tehtyä muutamasta laudanpalasta muutamassa minuutissa. Mutta se ei tietenkään, niin kuin, se täyttää sen tarpeen, mutta ei ole niin kuin himoittava ja haluttava tuote. Ja sitten se kysymys on, että milloin me osataan niin kuin investoida, ja suomalaiset on tässä niin kuin vähän kiusallisen, niin kuin, meillä on niin kuin takamatkaa niin kuin moneen maahan verrattuna, koska me ollaan niin tyytyväisiä siitä, kun se niin kuin toiminto on kohdallaan, että me ei aina osata ottaa huomioon, että miten se niin kuin muoto saadaan niin kuin sellaiseksi, että siitä tulee haluttava. Niin miten me siirrytään se rima riittävän korkealle, että tavoitellaan niin kuin riittävän laadukasta, ja yhtä aikaa milloin, koska nyt tätä ei olekaan aina kannata tehdä, milloin me hakeudutaan niin kuin uusiin ratkaisuavaruuksiin. Ja siihen ei ole mitään oikeaa vastausta muuta kuin, että silloin kun markkina muuttuu, niin siihen voi olla pakottava tarve tai se voi olla iso mahdollisuus. Ja just nyt on niin kuin esimerkiksi vihreäseen siirtymään, niin kuin kiertotalouteen ja niin poispäin liittyen, niin tosi isoja mahdollisuuksia. Ja sitä kun pohditaan, niin kysytään paljon niitä miksi-kysymyksiä ja sitten keskitytään niin siihen ratkaisemisen arvoiseen ongelmaan eikä niihin ratkaisuihin. Rakennetaan sitä yhteistä kieltä sinne niin kuin organisaatioon. Sitä voi tehdä hyvin esimerkiksi nyt Design Forumin saitilta löytyvien niin kuin työkalujen avulla, sillä niin kuin, että mitkä ne työkalut, tämmöisenä työkalujen niin kuin tekijänä, mä oon tehnyt niitä paljon, ja levittänyt niitä maailmalle paljon, niin sitten mä tavallaan kumminkin sanoisin, että sillä ei ole väliä, mitkä ne työkalut on. Tärkeintä on, että meillä on joku tapa, joku systemaattinen tapa, jolla me saadaan riittävän erilaisia ihmisiä yhdessä tekemään systemaattisesti uudella tavalla yhdessä töitä kohti sitä päämäärää. Kiitos. Kiitos, Hanno. Nyt meillä on vielä 10 minuuttia aikaa, eli nyt on hyvä hetki laittaa chattiin kysymyksiä, jos teillä on Hannolle kysymyksiä, niin muutama kysymys täällä olikin Hannelelta jo. Tuleeko muita kysymyksiä? Nyt on hyvä tilaisuus kysyä tai kirjoittaa. Nyt ei näytä kysymyksiä heräävän. Mä mietin, mulla oli itsellä semmoinen kysymys, sä puhuit
muotoiluajattelusta tästä, niin muotoiluajattelun metodista, niin mikä tavallaan siinä, jos puhutaan vihreästä siirtymästä, tämmöisestä isosta transformaatiosta, niin on olennaista, että saadaan kaikki mukaan. Aika monessa yhteydessä puhutaan myös niin kuin empatian merkityksestä ja niin kuin tämmöistä osallistamisesta. Onko sinulla minkälaisia kokemuksia? Sä oot paljon erilaisia yrityksiä ja sparrailu, että millä tavalla tämmöisissä muutostilanteissa niin pystytään saamaan kaikki mukaan, että myöskin se niin kuin sitten oikeasti asiat toteutuu. Ihana kysymys, jota me ei oltu harjoiteltu etukäteen. Sä et halunnut etukäteen tietää mitään. Mun mielestä se on niin kuin muutamat asiat, mitkä siellä kun tekee sinne pohjalle hyvin, joka on se, että me käytetään niin kuin paljon aikaa siihen, että me käydään läpi, että minkä takia me lähdetään tekemään jotain. Ja nyt tämä on sellainen, että aina kaikissa projekteissa haluttaisiin juosta jo siihen niin kuin ratkaisun, tuottamaan jotain niin kuin arvokasta, mutta se aika kannattaa käyttää siihen, että me ymmärretään, niin kuin mitä ongelmaa me ollaan ratkomassa. Ja siihen liittyy ei vaan se, että miten ne käyttäjien ongelmat on, vaan että minkä takia se organisaatio lähtee tekemään jotain. Ja kun tämä saadaan ratkottua, niin sitten meillä on semmoinen niin yhteinen tavoite. Me kaikki siinä tiimissä, porukassa, organisaatiossa, me ymmärretään, mitä kohti me mennään, jolloin me peilataan asioita sitä vasten, eikä sitä jotain niin satunnaista ideaa, minkä joku on niin keksinyt ja tehnyt, niin vasten, jolloin se, että vaan niin maagisesti niin tulee ulos sellainen niin yhteinen niin halu saada aikaiseksi, ja se kohdistuu oikeaan asiaan. Ja sitten toinen on se, että se on niin hienoa joka kerta, kun lähettää tiimin ekaa kertaa niin oikeasti kunnolla haastattelee asiakkaita. Ja sitten se tiimiin laitetaan mukaan, että sen haastattelua laitetaan tekemään myös niitä ihmisiä, joiden rooliin se nyt ei varsinaisesti kuulu. Ja sitten niille annetaan työkalut käteen, että miten ne tekee, hakee sitä insightia, sitä ymmärrystä, eikä tavallaan myy niitä omia asioitaan, niin sieltä tulee semmoinen, ne ihmiset palaa takaisin toimistolle silmät loistaen, ja niillä on yhteinen maali, ja ne ymmärtää sen, että mihin heidän työnsä nyt oikeasti liittyy, ja sitten sieltä tulee tavallaan toi lopputuotteena ulos. Ja sitten totta kai ihan vaan se, että kaikki otetaan mukaan, kaikki, ei ole kaikki, vaan se porukka, joka on otettu, siis mä uskon hyvin riittävän pieniin tiimeihin, jotka saa oikeasti asioita aikaiseksi, jotka tekee toimintansa tosi läpinäkyväksi sille muulle organisaatiolle, jotta syntyy se buy-in muulta organisaatiolta, mutta että se tiimi on riittävän pieni, ja siinä on mukana myös niitä, jotka ei ole niitä usual suspects, jotka aina otetaan mukaan kaikkeen. Ja tähän voisi sen verran kommentoida, mistä sun kanssa silloin vähän aikaisemmin juteltiin, että myöskin niin kuin muotoilu saattaa olla terminä pelottava sillä lailla, että jos ei itse koe olevansa tai ole koulutukseltaan muotoilija, mutta ehkä tämmöisessä niin kuin muutosvaiheessa se ei välttämättä aina ole relevanttia myöskään. Totta kai on niin kuin tuotesuunnittelussa näin, mutta siinä ajattelutyössä, niin kuin sun kanssa puhuttiin, että ihmisiä pystyy myös haastamaan sillä lailla, että muotoiluajatteluunkin pystyy kuka tahansa ammattilainen, ja se on niin kuin metodina hyvin, hyvin monipuolinen. Täällä oli Ilkka... Muutama, saanko mä, ihania kysymyksiä tullut. Jos mä vastaan tästä vähän summaten useampaa. Ilkan haasto, joka ihmisten ahneus on ajanut tähän ahdinkoon, jossa ihmiskunta tänä päivänä on, eikä näin tavallaan hirveän kaukana toisistaan ole, mutta sitä varten niin se, että me alusta asti pidetään mukana
sitä, että mitä ne niin kuin maailman tarpeet on. Että me niin kuin ymmärretään, että jokaisella niin kuin asialla, että se on, niin kuin, ne on niin kuin alusta saakka yhtä tärkeitä suunnittelun kriteerejä kuin kaikki muutkin. Ja tämä ei ollenkaan niin kuin päde kaikkeen niin kuin palvelumuotoiluun, mitä tehdään, eikä ollenkaan päde, niin kuin, että varmasti enemmänkin niin kuin vaan niin kuin johonkin 2% niin kuin siitä tekemisestä, mitä tehdään. Mutta kun lähdette omassa organisaatiossa viemään, niin nyt niin kuin se pitkäjänteinen menestys tulee siitä, että me osataan tehdä sellaisia tuotteita, palveluita, toimintaa, jotka täyttää niitä ihmisten niin kuin aitoja tarpeita, ei heidän halujaan, vaan niitä aitoja tarpeita, tavalla, joka vie yhteiskuntaa, maailmaa haluttuun suuntaan. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että vaikka siinä kiertotaloudesta kun puhutaan, niin lähtökohtanahan täytyy olla jotain muuta kuin se, että se on niin helposti kierrätettävä se meidän tuote. Sehän tarkoittaa sitä, että me ollaan jo alusta saakka mietitty tuote, jonka elinkaari on niin lyhyt ja huono. Vaan että me haetaan sieltä niin kuin ihan erityyppisiä ratkaisuja. Ja sitten totta kai meillä on lisäksi sitä materiaalia, mitä meidän täytyy käyttää ja suunnitella. Ja sitten se, niin että ei ikinä kysytä, mitä ihmiset haluaa, vaan mennään ymmärtämään, mitä he niin tarvitsee. Miten ne siellä on niin riittävän syvällä. Aina jos menee liian syvälle, niin sieltä löytyy niin Pavlovin tarvehierarkia, kolmioiset, pyramidiset pohjalta, mutta että jos mennään niin riittävän syvälle, niin sitten me kyetään ratkomaan niiden ihmisten tarpeita jotenkin muutenkin kuin vaan tuottamalla tavaraa, koska ihmisten ei tarvinnut sitä tavaraa, vaan ihmiset tarvitsevat sitä jotain, millä he täyttää sitä tarvetta sillä uudella tavaralla, joka todennäköisesti liittyy siihen, että mikä mun suhde muihin ihmisiin on. Tässä oli lisäksi kommentin. Saaralta oli kysymys, että mikä sun mielestä on suurin etu, minkä muotoilija tai muotoilu voi tuoda yritykselle, nyt kun yritetään siirtyä niin sanotusti vihreämpään liiketoimintaan. No mun mielestä se, että jos se niin kuin ohjata se, ja nyt tämä on niin kuin helppo sanoa, jos vaikka on nyt muotoilija jossain organisaatiossa, niin tämä on, niin kuin, mun on helppo sanoa, että tämä on vaikea toteuttaa. Mutta se suuri arvo riittyy siihen, että jos pystyy tuomaan sen muutoksen niin, että se ei ole, niin kuin, siiloutettuna haeta, niin kuin, että no niin, vaihdan tämän materiaalin nyt johonkin kierrätettyyn niin kuin materiaaliin. Tai teen tähän pyöristetyt kulmat, jolloin se kestää kauemmin. Vaan siihen, että me saadaan se muotoiluajattelu sinne niin kuin tuotteen niin kuin suunnittelun niin kuin alkupäähän, sinne liiketoiminnan suunnittelun alkupäähän saakka. Ja sitten sieltä me voidaan päätyä tavallaan niin kuin paljon mielenkiintoisimmille niin kuin poluille, jossa se on, niin kuin, tapahtuu niin kuin aito muutos, eikä vaan semmoinen niin kuin viherretty muutos. Nyt on vielä hetki aikaa kysyä tai kirjoittaa, jos tulee joku kysymys mieleen, mutta ihan muutaman minuutin päästä loppuu meidän aika. Täällä oli Merjalta vielä aika vaikea kysymys. Työssä, jossa jatkuvasti pyrin muuttamaan niin kuin ihmisten ajattelua ja toimintaa, niin kuin en myymällä heille jotain turhaa, vaan niin kuin esimerkiksi vaikka johtamistapoja kehittää, niin joo, kyllä se aina säännöllisesti on turhauttavaa, että pystyykö niitä oikeasti niin kuin muuttamaan. Mutta sitten se vastaus on, että joo, niin kuin pystyy. Aina säännöllisesti tulee sitten sellainen onnistuminen, joka näyttää, että no itse asiassa kyllä, tämä muutos tapahtuu. Ja usein se tapahtuu niin kuin ottamalla niin kuin pieniä askelia, mutta sitten tietenkin tavallaan niin kuin maailmassa se tapahtuu välillä ottamalla niin kuin suuria askelia. Tämä, että miten niin kuin etätyö tuli osaksi meidän kaikkien niin kuin arkea niin kuin yhdellä pääministerin puheella
niin kuin Suomessa pääministeri muualla muiden, mutta niin kuin, että me ihmiset muutti toimintaansa ihan kokonaan, ja nyt kaikkien odotukset työhön on niin kuin eriä kuin oli ennen. Kyllä pystyy muuttamaan, mutta se on tietenkin niin kuin kaikkea muuta kuin, niin kuin lyhyt tie. Nyt on ollaan vähän yli ajalla. Nyt ihmiset innostu, mikä on tietenkin kiva. Haluatko sä vastata vielä tähän vai No, jatketaan? mun mielestä tämä Jukan, mä itse näen, että tämä on niin kuin ainoa tapa eteenpäin. Tavallaan niin kuin fakta on se, että jos me niin kuin lopetetaan kehittäminen tähän, missä me nyt ollaan, niin ihmiskunta ajaa päin seinää pelottavan nopeasti. Joka tarkoittaa sitä, että ainoa mitä me voidaan tehdä, niin on niin kuin muuttaa asioita. Ja kun me muutetaan asioita, niin kyllä osa niistä stepeistä on vääriä, ja me opitaan se niin kuin joissain tapauksissa hyvin nopeasti, että ne oli vääriä, ja joissain tapauksissa mahdollisesti hitaammin. Mutta kyllä, mä itse uskon niin kuin vahvasti siihen, että se muutos tulee siitä, että me niin kuin nyt mennään ja tehdään niitä asioita eri tavalla. Ja jos me tehdään se muotoiluajattelu niin, että me pidetään siinä mukana niin kuin aina, mitkä tämän asian impaktit on niin kuin ihmisille ja yhteiskunnalle ja luonnolle, ja me aina muistetaan arvottaa, koska aina kun me tehdään jotain, niin sehän on niin kuin viime kädessä aina luonnolta niin kuin veke. Jos me pidetään vanhuksia hengissä paremmilla palveluilla, se on luonnolta pois. Meillä on aina tämmöisiä niin kuin moraalisia ristiriitoja, mitä me niin kuin tehdään. Mutta kun me vaan otetaan nämä huomioon, niin me päädytään löytämään ne ratkaisut, jotka on aivan varmasti parempia kuin ne ratkaisut, mitä meillä tänä päivänä on. Hyvä, kiitos. Nyt meidän täytyy lopettaa. Me ollaan 2 minuuttia yliajalla. Mä kiitän Hannoa, mä kiitän kaikkia kuulijoita ja Kasvuoppenia. Chatissa on linkki palautteeseen. Se tulee myöskin tämän sähköpostiin ja myöskin tallenne tulee teille sähköpostiin. Ja nyt jos joku haluaa jatkaa keskustelua Hannon ja mun kanssa, niin tuolla chatissa on LinkedIn-linkki, minne voitte liittyä ja siellä voidaan jatkaa keskustelua. Kiitos tästä ja oikein hyvää päivää kaikille. Hei hei! Kiitos!